Potkase sitä Hanneksen auvea. No mitä kiloa? Kun se on yrittänyt sotain miekerkin vastaamaan puhelimeen. Syys kohta tulee toinen seli. Tänne nyt, Hannes. Kuuntele. Taas yritti soittua. Nyt liikkuu joku. Joo. Juu. Juu. Siihen vittu. Laita siihen ite vittu. Niin, kato, nyt tuli Hannes. Naapurin poika. Vittu. Haista vittu, sanoo mulle. No mikä hinta? No ei tietenkään. Leikki, leikki. Joo. Kummasta hommasta lähet? Tää. Kummasta hommasta lähet? Mistä? Jalosta vaan tuossa yläportalla. No kokeile. Vitu. Mä en koska ikäinen kaveri. Kokeili koiraan tarkkaan. Höpö. Tää uhkailu. Vituut. Mitä sinne tuu?